No niin, morjesta! Se on Teri täällä näin, ja tervetuloa Yoshi's Woolly World läpipelun pariin. Viime jakson pelattiin Pelattiin noin puolet kakkosmaailmasta. Puolen väliin, eli 4 tasoa ja 4 tasoa jäljellä. Ja ihan justiinsa aloitellaan se, mutta käydään ensin täällä Amiibo-kaupassa, Amiibo-hutissa. Käydään vaihtaa asua. Ja mikä Amiibo tänään on? Kohta näette, mikä on. Din. Mikä tämä on? Sonic the Hedgehog. Yoshi. Mennään sillä tänään. Nyt ollaan niin nopeita. Pystyykö menee sillä niinku palloksi niinku Yoshi? Ei Yoshi, kun toi Sonicki. Huhhuh. No ei tää... Enemmän tää näyttää vaan semmoset niinku tota siniseltä Yoshilta. Anna vaan, että noi jalat on ton näköiset. Ei tää kyllä kauheasti Sonicilta näytä. Mennään World 2. Piu. Ja mikäs taso se oli? Se oli 2-5. Tänne näin. Mikä tän nimi on? Spiky Stroll. Ja no badke. Immunity to lava. Oisko pitänyt ottaa varmuuden vuoksi? Voi uida laavassa. Ehkä mä otan sen siihen linnakenttään sitten viimeisen. Tai en tiedä, onks tässä sitten laavaa, kun se tarjoaa ton vaihtoehdon. Yoshi! Olemme nyt nopeita. No ei tää kyllä... Ei tää kyllä yhtään sen nopeampi oo. Miksi mä saanut nopeutta lisää? Ui kamala. Onko toi... Tuo tosta... Mitä? Hän se edes tehonnu siihen. No niin. Onko täällä? Mitä? Onhan täällä. Entä pitäisikö mun vaan yrittää speedrunaa nää, vai pitäisikö mun vaan tutkia näitä paikkoja? Se on niinku se ongelma. Niinku viime jaksossa kesti 50 minuuttia. Hui kamala. Tämä sit viitti tommasta niinku pistää mitään niinku... Niinku yks worldi 4 osa. Ei oo mun mielestä niinku mitään järkeä. Mitäs me toi saada? Ei. Ei! Vitsi mä oon huono. Voi kakka pökälä, millä mä nyt ton saan tuolta? No ohoi! Onneks sain se. Hui kamala! Mä luulen, että mä katsoin, ettei tossa ollu mitään tässä näin, niinku tässä. Tätä alusta. Din. Ohoi! No tähän tulee vedettykin speedrunaamalla. Kato mikä täällä on! Täällä on tää Butchi. No, pystyn mä ratsastamaan sillä niinku jotenkin. Mihin se menee? Mitä ihmettä? No, ai se seuraa mua. Noi, go. Kyllä on nyt niin söpöä, että olla ja voi. Hyppää. Noi, mene. Go. Go. Ai sä et pääse sinne, kun tää on tämmössä teessä. Voi harmi. Aha. En päästä itekään tonne. Noi. Pääsikö sä nyt? Vuh. Aaaa, se vetää headbuttia. Pystyn mä hyppäämään jotenkin. Mä en pääse sinne, mutta millä mä pystyn käskeä sitä hyppäämään? Nuoli väärästä paikasta. Mä sinne. Millä sä hyppäät? Ei kun niin, mun tää käski sen, joo. Nyt siitä. Kiitos! Sit samalla lailla toi noin, miten se onnistuu. Tule. No ei, tule. Tule. Voi hitsi, tää ois pitänyt vetää eka. No, ei voi mitään.
ummarsin miten tuon saa kyllä, mutta se jää nyt sinne valitettavasti. Noi. Vähän munia. Tule. Oi, kato, siinä oli tommonen. Noi. Sudammia. Sit päästään toi puutsi tänne. Ui! Code mode. Noi. Siinä, mut miten sä saat se? Mitä ratsastaa sun avulla sinne. Juu. Noi, hittolainen, se huijas mua. Tule nyt tänne. Noi, pysy siinä. Noi. Sit pysy siinä. Noi. Mene. Go. Kyllä on nyt mahtava. Ui, kamala, millä me toi saadaan. Hei, pysy paikallas. Noi. Se oli nice. Ai sä jäät sinne sitten. Jää sinne. Aika reilu jättää toi koira tonne. No, ei voi mitään, elämä on reilua. Niin kamalaa. Hetkone. Ehkä tänne. Nyt mä ymmärrän mitä pitää tehdä. Noi. Pysyykö noi tossa? Ei pysynyt. No jaksaako tää? Jaksahan tää helposti hyppää tuolta. Pääsen mä tonne jotenkin. Nope. Eli se tuus, tommonen kala, niin siitä mä voisin päästä. Oi, tule. Ai siinä oli tommonen, oi hittolainen. Ohoi. Mun ei pitänyt, käy se näinkin. Täällä oli vaan kukkanen, aijaa. Tätä taas Sonic Mode päälle, mennään nopeesti. Sonic Mode päälle, ui. Pääsikö tonne? Nyt vedetään, tuolla pääsee. Just. Mä kuolin ihan kokonaan. Mitä ihmettä? Voi harmi. Kuolin ihan kokonaan. Miten on mahdollista? Tää on niin kyllä Mario-peleissäkin kuolee saman tien jos... Jääkö se kukkanen nyt sinne? Fuck it. Noi. Ui. Pääsinkö mä nyt sinne? Noin. Toi tuli toi... Pilaamaan ton homman toi Shy Guy. Noi. Siellä oli toi noi. Mä en mietin, että minkä takia sä haluut tonne, kun ei siellä on mitään. Ai, päälle piru viekö. Noin. Se on hänessä. Syt pois täältä. Pitäisikö mun käyttää aina tätä Sonickia, niin mä oon nopeempi sitten. Noi mikä? Tiputtaako toi niitä? Nyt on pakko kyllä katsoa. Joo, se tiputtaa just näitä. Ai se heittää naamaan ne suoraan. Ui kamala. Noi. Ei! Miks tää ei hypännyt, kun mä painoin aata? No niin, sama kohta. Kokeilas nytte vetää kuolematta. Ui kamala. Mikä kohta se oli, kun mä kuoli? Se oli vielä ihan... Se oli tämä nää. Noi. Mistä tää koira löysi tänne takaisin? Noi. Go. Mä saan kaikki noi. Kiva. Mennään yhdessä. Jaha. No. Ei tullu... Tuliks se mukaan? Tuli se mukaan. Din. Kyllä nyt on söpö pari. Tuliks se mun mukaan? Se vaan seuraa. Ei tullu bonus. Bonus gameä. Tuo meni suhtkot nopea tuo kenttä. Oh yeah, you know what to do. Tuo oli kyllä hämäävä toi bossi, koska... Eihän siinä alkuperässä mitään housuja, vai lähtikö siltä housusta? Mutta you got new power badge. Se mut on nyt aina mukaan ton koira, jos mä haluun. Din, mikä se on? Puutsi Jossi, varmaan. Hoi hittolainen. Sitten päästään tuonne, mikä on kentän nimi? Oi, siellä on laavaa, nyt on hyvän näköinen kenttä.
Solo start. Play alongside Pucci. Tuo on nice. No, oliks tää se immunity to lava? Katsotaan. Like all, juu, immunity to fire and lava. No bad. Ois aika nössöä vetää sillä. No, jos tulee jossain vaiheessa joku vaikeampi kenttä, niin sehän voi sitten olla hyödyllinen. Tähän mennä mitään vaikeeta vielä tullutkaan. Din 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 din. Oi, täällä on oikein tämmöset kunnon rockimusiikit. Noi. Pam. Din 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 din. Pysyykö näissä? Oi, kamala. Joo, nää menee. Meneekö toi puuke pois tosta noin? Ei kai. Din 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 din. Jaaks just hyvä täällä. Ei oo mitään täällä. Oi, täällä on näitä. Miksikä noit vihollisia kutsuttiin? Äkki. Ui. Mä en tiedä, mikä ton vihollisen nimi on. Noin on hauskoi. Sekin on vielä Jarnista tehty. Katsotaan, mikä näköinen se. You mad? Oi! Ai noi vie sun pallot! Huh. Sitten mä heittää sitä. Joo, se menee taakkepäin pikkasen. Pikkasen pystyy tönäseen sitten, jos tulee ahtaat paikat. Ai, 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 ai. Huhhuhhuhhuh. No sit ei onneksi kuole. Menettää vaan vähän healthia. Tuo on ollut jotain tuo... tuolla. Din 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 din. Tää ainakin hakee sen, jos mä kerkiä. Nooooi. Nooooi, se oli aika nice. Nyt tii toinen tommonen. Tommonen palan, Jossin palanen. Se on varmaan joku kärähtäny Jossi. Noi. Ei! Mä näin sieltä paikat palaa, niin pakko siirtyä. Didin didi, ei, ei! Otetaan tää nyt tälläin. Ja sitten... noin. Se meni nyt niinku oppikirjan mukaan. Diun, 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 diun. Oho, se meni nätisti, se meni... oi, täällä on bullet pillejäkin. Pystyykö noita jotenkin... pystyt syömään bullet pillejä. Aika nice. Noin. Tuleeks täältä? Ah, bullet pillejä tulee vaan. Ui, ui. Älä ui laava. Ui. Just. Ui, kamala. No, se ei spamina se. Moi. Ai. Vitsi, tää on vaikeeta. Moi. Tää heiluu niin pirusti. Hei. Ai, ai, ai. Ai, mä kuolin. Hittolainen! Tuo oli sen tässä haastava tuo noin. Voi juman kautta juunääs päivä. Missä mun elämät näkyy? Mulla ei vissi elämi. Noi. Problem solved. Noi. Kelas uudestaan. Täältä heitetään tonne. Ei huti. Din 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 din. Noi. Eikä! Vitsi, mä oon huono. No niin, nyt mä tässä samassa kohtaa, mihinkä mä kuolin silloin. Katsotaan, pystyis tuota huijaa miten. Ei pysty tuolle mitään tasasta platformi. Pitää vaan hyppii ihan pirusti, niin se pysyy tossa. Eikä. Vitsi, se on vaikee osu. Moi. Niistä tuli vaan massia. No ei toi sitten olis... vähän turhaan menin tohon. Hyvin kamala. Mene. Moi. Mitäs tässä? Laavaa tulee niin pirusti. Onko täällä jotain? On. Massia vaan. Ei. Oh. Siinä oli tommonen piilossa. Moi. Moi hittolainen! No ei, onneksi kuollut. Din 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 din.
se tuli toi, yes. Yksi puuttuu enää tommonen. Terve. Mitäs tästä tulee? Oh, sydämiä, kiitos. Mitäköhän tosta tapahtuu? Oh, massia. Young money, cash money. Oh. Mene. Oh, kukkanen tuli sieltä. Mulla ei nyt yhtään palloja. Oi, nyt on. Pystyykö ton tulen läpi ampuun noin? Noo, käyhän se noinkin. Kaksi palloa ja kaksi targettia, niin ui kamala. Noi. Mitä sinne pääsee? Tästä jotenkin. Pitää taimaa toi noin. Noi. Nohohoi. Aika pro. Boing. Ui kamala. Miks mähän tuli ees tänne? Noi. Kukkasen takia ei kannata tulla tänne. Ainakaan mun mielestä. Noi. Huhhuhhuh. Oisko täällä nyt se viimeinen Jossi-kapseli vai mikä on? Ne näyttää kapseleilta. Tervehdys! Mä oon vaan läpikulkumatkalla! Se toi menee lujaa! Din. On kukkane, sitä mä en tarvi. Oh, yes! Ei! Mä luulin, että mä kuolin, kun mä joudun sen suuhun. Ai hitto. Ihan sama selvisi. Din. Huhhuh. Katsotaas nyt resultit vielä. Noi. Sain pelastettua Jossin. Se on se tärkein. World 2. Now loading. Bum. Mikä Jossi sieltä tulee? Mikä? Joku kärähtänyt Jossi. Flame Jossi, kyllä. Joo, seuraava taso. Joku desert blaze. Katsotaan. The Desert Pyramid Pekkons. Solo start. Tää on viimeinen linna. Oh my god. So one day this will all be yours. Lol. You have a nice... Mikä? Enkerin luke. Josi! Mitä nää? Jäi pelkkä maski vaan tohon noin. Kato, täältä löytyy heti salari. Pitikö tän mennä? Oh, ei se jaksa hyppää ton. Ellei tää tuu tänne. Tule. Noin! Kato! Jakso hyppää. Aa, siihen tuli vaan massia. Kun yritit mennä tänne näin, niin saat vähän rahaa siitä. Nyt ois pitänyt ostaa Flame Immunity. Noin. Kamala. Supatteja tulee vaan sieltä. Nää musiikit on kyllä hyvä. Miten tonne pääsee? Anteeksi, mitä? Pystykö ton... Ei. Miten sun pitäis päästä tonne putkeen? Täh? En ymmärrä. Pitääkö noi... Ei niit pysty mitenkään sammuttaa. Sitten näinkin vaan syntyy uudelleen. Mitä ihmettä tossa pitää tehdä? Aa, siinä piti vaan tappaa itsensä. Make sense! Katsotaas nyt... Oi! Sitten tuli onneksi sydämiä.
Mikä tää toinen on? Sydämiä, mitä ihmettä? Mikä tässä pitää mennä? Din din din. Pystyykö tuonne? Ei. Ah, siinä oli jotain salaista, no niin. Onpa sekava maa. Noi. Me tänne suuntaan, mitä ihmettä? Ai sieltä tuli, okei. Okei. Todella outo maa, täytyy sanoa. 4 lukkoa. Et oo tosissas. Aloitetaan täältä vasemmalta ylös, noin. Di-di-di-di-di-di-di-di-din. Tu tänne, tu. Mitä tää kakkonen meinaa? Aha, siihen voi enää 2 kertaa. Noin, se katoo sitten. Okei. Noi. Oho. Milloin mä pääsen takasi? Noi. Ei niinku mitään kärryä sitten, milloin mä pääsen takasi. Din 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 din. Ja mitä mä pääsen tonne? Oi. Okei, kukkane. Mä en halua sitä. Tuonne pääsee vaan kerran. Noi. Tuolla on ihan selkeästi jotain tuo oikealla. Din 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 din. Eiks täällä oo mitään? Aa, täältä pääsee takaisin sitten. Ha. Noi. Mitä täällä on? Päästäänkö me muuntautumisleikkiin vetä? Ei. Tässä lukee ihan selkeästi FIRE! Mutta miten? Mitä mä saan firen noihin? Anteeks, mitä? Nyt en kyllä keksi, että miten noin saa sytytetty. Ei kyllä Jossi-peleissä tommosia ennen niinku ollu, niin... Todella outo. Hmm. Pitääkö mun sytyttää itteni tulee, että mä pääsen sinne? Täällä käy näy mitään salaista. Dyn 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 dyn. Okei. Okay. Sitten mä sytyttää noit mun... Palloja tulee. En. Nyt ei kyllä niinku sytytä, että miten sä pystyt noin tekee. Ei ku hetkonen, pystyn mä kielelle. Katos vaan, katos vaan. Mitä sä oot sytytetty kaikki? Hmm. Aa, nyt mä tiedän, nyt mä ymmärsin. Ei ku hetkonen. Din din din. No, ei mennyt nyt niinku piti. Noi. Mulla palaa perse tässä, jos mä teen tää näin. Din din din. Voi hittola. No niin, nyt ollaan samassa kohtaa kuin äsken. Mä joudun ihan alusta aloittaa ja mä feilasin varmaan tossa äsken niissä hyppyjutuissa varmaan joku 10 miljoonaa kertaa. Make sense, sä voit sylke tai ottaa tän tulen tästä näin. Niin mun mielestä niin ihan sika outo. Tässä nyt polttaa perseensä tässä näin, tätä ei pysty mitenkään mun mielestä järkevästi vetää. Noi. Make sense tää näin. Mitä? Ah, tulihan siitä se avaa. Mä luulen, että vedetään turhaa. Ei hittolainen, jos olisi vetänyt turhaan tonnoa. Huhhuh. Tässä ei ilmeisesti mitään checkpointteja ole. Din din din. Noi. Heti kaikki 4 avainta. Ei, no checkpoints for you. Mennään tänne näin. Noi. Pääsisinkö mä tonne noin, missä toi supatti meni justiinsa. Tonne. Mene, mene. Noi, hyvä. Ja tuolla on... Oh, sydämme, yes. Yes, yes, yes. Niitä mä tarviin, kun mä paltin mun perseeni.
Din din din. Okei. Okei. Elikkä mun pitää ensimmäisenä toi sytyttää tuolla. Noi. Nice. Ja sitten toi. Saanko mä avaime? Sai. Sit varmaan mennään sinne toiselle puolelle. Toiselle puolelle! Din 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 din. Noi. Sitten tää vaan näe, että pääsen vielä ehjänä perille. Din din din. Noi. Pam. Boing boing boing. Ehjänä perille, niin se olisi aika mahtava. En tiedä mihin toi putki menee, mutta en mene kyllä sinne nytte. Vähän tutkin, että mitä täällä on. Noi. Tänne puolelle. Onko täällä sitten samanlainen areena? Onhan täällä vähän juu. Burn! Ha! Mihinkään tää tuli kannattaa käyttää? Tuolla allakin on jotain. Tervee! Se kuoli kokonaan. Noi. Pitäisikö mun... Ah, ne syttyy itestä uudelle. Hui kamala. Noi. Oo, oh, just jaks. Sydämiä. Varmaan mennään tänne hakee yksi avain. Oletettavasti. Jaha. Kaksi pitää noita sytyttää. Hän sytytti itse sen. Aa, nyt mä ymmärrän. Nyt mä ummaritaan. Ei ku hetkone. Täältä pääsee tänne. Noin. Noin. Pysyykö toi tietyn aikaa, että kerkeekö toi menee tonne? Aa, joo. Se ei pysy ku vähän aikaa. Tekee itsemurhan. Make sense. Hui. Noi. Tule, tule. Noi. Sitten venataan uutta. Din di din di din. Noi. Saanko mä avaimen? Sain. Avaimet kiesi. Nyt päästään pois täältä. Sitten, missä on seuraava avain? Noi. Onko se täällä? Nope. Hui, hui. Onko se täällä alla? Vitsi, kun mä haluaisin kuolla. Onhan se varmaan täällä, joo. Noi. Saanko mä sydämiä? Sain. Todennäköisesti viimeinen avain. Huhhuhhuh. Mitäs täällä pitää tehdä? No eiks nää me kaikki kolme tästä näy? Ai niin, mekku tuplana. Mitäs mun pitää sitten tehdä? Nyt mä en keksi. Jos se menee vaan tuplana, hetkone. Noi. Mun tää... Tehä se hetkone. Nyt te muuten keksi. Noi. Miten mä saan sen sylkästyä tuplana sitten tonne? Ei kun nyt, no. Nythän mä saan sen, noin. Noi. Idiootti. Din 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 din. Kunnon Zelda puslet oikeesti. Mä oon pahempi kuin Zelda noin dungeonit. Eikä mä päässyt tonne. Eikä. Noi. Nyt jää kyllä vähän keräämättä noita unlockkeja tai noita mitä onkaan, mutta ei voi mitä. Elikkä tänne. Din din din. Hei, mulla on avain siihen. Jätiks mä sen avaimen sinne oikeesti? Jätinkö mä yhden niistä avaimista tonne?
Voi hittolainen, oikeesti. Onko mä näin tyhmä? Ui. Näköjään mä oon näin tyhmä. Oliko se tää näin, mihinkä mä jätin sen? Vai sainko mä edes ylipäätänsä täältä avainta? Mä jätin sen avaimen tänne. Miten voi olla näin idiootti? Vai olis mulla sitten niin paljon noita munia tai noita jotain, että se ei pystynyt noita ottaa sitten. Noi. Idiootti oikeesti. Noi. Onko se tää taso tässä näin? Mä haluan mennä oikealle. Checkpointti oikeesti. Vasta. Mulla meni miljoona tuntia tohon noin. Terve! No tässä mitä? Olihan siinä. Sydämiä. Mennäänkö mä nyt oikein se? Siinä on X, älä mene sinne. Checkpointti. Ei kun täältä mä tuli. Mitä hitto? No tässä mitä? Oli siinä. Kato, piru viekö. Okei, mitä tapahtuu? Mä oon mennä ylöspäin, mä luulen, että rupee laskee. Noin. Okei, ehdottaako tää nyt kannattaa mennä reunaa tänne näin? Din din. Mä en tiedä, onko toi seinä vai mikä toi, ei toi mikään seinä. Oi. Ohoi. Mä niinku ehdottaa noita, että kannattaa mennä aina tonne noin, mikä noit timantit menee, niin. Niin niin. No nyt en tiedä, mihin kannattaa mennä. Din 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 din. Ne jos näköjään tänne kannattaa tulla, kun tsupatte on niin pirusti. Todella sekava kenttä. Ei voi muuta sanoa. Young many Chasma. No. Tsupatit kiusa. Oh. Ei mulla ei oo. No. Enempää munat loppuu niin sanotusti. Tuule tänne. Nohoi. Okei. Okay. Ei kai toime kiinni tonne asti, sit mä jään tähän jumiin. Toivon mukaan ei. Olisiko ne mennyt? Ei olis. Nice, nice, nice. Ja kato, kun mulla ei ole munaa. Tuolla olisi ollut jotain. Din, din, din. Päästään jumiin pois tästä. Yes! Päästään pois tästä rasittavasta tasosta. Din, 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 din. Josi! Ei kiinnosta mikään statsit tytte. Päästään hei viimeiseen tasoon. Din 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 din. Oush. Oho, sensuroitu vähän. Oush. Oush. Yes, yes. Din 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 din. Try one for free. Nyt mä otan kyllä joku immunitytu laava. Kyllä. Pam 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 pam. Solo to start. Mitä mä otan? Otan mä budkiin. Ei ku mikä budkiin. Bootsin. Immunity lava and fire. Noni, mä oon nössä. Ei mä tarvi sitten jostais jotain laavaa tai vastaavaa. Aloitellaan alusta sen takia. Om nom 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 nom. Eiku nom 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 nom. Onhan tällä laava. Nyt ei haittaa. Kokeillaan mun immuniti. Oh. Oh yeah. Ei haittaa. Ei haittaa laava eikä mikään tuli. Mä oon nössö. Oh, massi. Onko täällä mitä?
Tin. Pystyn mä käveleen täällä laavassa? Ai se vaan hyppää sieltä takaisin. Tää on kun trampoliinilla vetäis. Pojoing! Sit kun tottuu tohon liikaa, niin voi harmi. Mikä? Mä katsoin, että oli putsi. Din. Pystyn mä hyppää sun päälle. Joo, ei pysty tekemään mitään. No harmi. Mä luulin oikeesti, että oli putsi. Oh, pois tieltä. Oi. Mitä täällä on? Avain. Nice. No. Sylkäs pois sen saamari sentä. Din. Mennään suoraan tänne. Mä oon kyllä vähän nössö, kun mä otin ton noin. Ei tässä on nyt mitään haastetta. Varsinkin jos se bossi leveli on niinku tuolla jossain niinku laavassa tai jotain. Tyydy. Vähän munia lisää. Terve! Ja täällä on... Oi, kato siellä on toi noin. Äkki hakee se. Tai ei mulla mikään kiire. Hui! Mikä siinä? Siinä menee vetoketju. Kato, siellä oli jotain. Kukkane. Tyydy. Checkpointti. Mennäänkö tuolta? Ah, siinä menee toi vetoketju. Okei. Okay. Mä voin käydä tän hakee täältä näin. En näköjään voinukka. Noi. En mä saa tota. Piru viekö. Vaikka mulla on cheatti. Mulla on cheatti ja mä en saa sitä. Antaa olla vaan. Din. Ai siinä ois pitänyt ground pounda, nice! Mene! No, pystyykö ton... Ei, näis vissiin pysty... Ei pystykään chilla. Mä luotin, että nää pystyy sammuttaa nää liekit ja chillaan tossa jotenkin vetoketjun päällä. Au. Mitä täällä nyt on? Muuta kuin raha. Ei mitään. Voi harmi. Din. Tässä tonne pääsee, missä toi? Shy Guy on. Tästä. Katoo, siellä on toi noin. Pam. T-back. Tuolla on jotain. No, mene. No, eikä! Bullshit! Pääsinkö mä tältä puolelta? En pääse. Din. Miten tässä päällä pystyy... No voi juman kautta juunääs päivä. Miten tonne pääsee, missä toi on tuo? No! Se ei pysty tekemään sitä hyppyä kunnolla. Tai ton tulen päältä ei pysty hyppäämään. En keksi kyllä, miten tonne pääsee. Antaa olla. Oi. Vitsi vetoketjut oikeesti. Ei juman kautta. Toivottavasti sä kimpot niistä pois. Din. Kato, löytyi jotain. Sydämiä. Mulla on tarpeeksi sydämiä jostain kumman syystä. Deun. Kato, pikku puutsi. Hoppista. Mä en nyt ymmärrä, mikä noilla niinku idean olla vetoketjulla on. Ehkä sitten jos tota... Mä menettäis healthiin, niin niistä varmaan menettää healthiin. Mutta. Kun ei niitä pysty kerta sammuttaa tai mitä. Din. Meneekö tää läpi tästä näin vaan? No varmaan tiputti mut. No voi juman kautta. Ai. Aa, siellä on salapaikka. Okei.
Noin. Ai mä saan oikein kerättyä kaikki. Nice. Sitten tänne. No niin, nyt päästään itse asiaan. Sydämmöjä. Let's do this. Let's kick some ass. Din. Isn't it about time you gave up? That really burns me up, or rather, it'll burn you up. Voi Arjun, mulla on immunity to fire, eihän tässä sitten mitään. Okei, mä yritän, pystyn sitä ampua. Ui! Mä yritän nyt väistellä näitä reiluuden vuoksi. Ui! Okei, mä feilasin. Hoi! Mitä sille nyt pitää tehdä? Nyt pitää... Mitä ihmettä? En tiedä mitä sille pitää tehdä. Noi. Noi. Tää menee niinku tää osa oikein. Mitä sille pitää tehdä? Ei ku tosta. Ei ku siihen kieleen olisi pitänyt vetää toi. Mikä onka? Mä hyppään sen päälle, pysty. Missä mä olen? Kiva, miten mä oon täällä? Mä en pysty liikkumaan. Noin. Mitä sille pitää tehdä, kun tota... Joo. Mulla ei nyt munia, niin mä en pysty tekemään sille mitään. Hui! Noin. Sille lisää. Hui hittolainen. Noi. Ja nyt kieleen pitää ilmeisesti vetää toi. Joo. Nää on vähän sekavia nää bossifightit tässä pelissä. Mitä se tekee? Hui kamala. Ai mut mulla on immunity. Ei haittaa. Nyt syljestä tulta. Sylje, tulta. Moi. Hyvä. Ei. Huono. Ui kamal. No niin, ymmärsitään se. Kiitos. Lisää. Haluan lisää. Lisää munia. Ui. Melkein kuoli. Ja mitäs nyt? No, nyt mulla on yksi mune. Ehkä se riittää just ja just. Jos mä ammu huulta. Come at me, bro. Kamala! Nyt se vetää nopeemmin tota. Noi. Din. Noni, mitä sä nyt teet? Sä menet sinne. Oho! Ai, liian hidas. Liian hidas. Noi. Nyt se sylkee ne 3 tulipalloa. Ei sylkeny. Oi itse, kun mä olin liian hidas, mä joudun kattoo nää kaikki... Kaikki nää kutskenet, vai mitkä nää? Noi. Oi, nyt sä kuolet. Näytä kieles. Oi, se on äänes. Pam. Ti. Kuka on paras? Josi. Result. Ai me saatiin pelastettu toi Jossi. Nice. Din. Om nom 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 nom.
You got new power pads. Noi, mikä Jossi sieltä tulee? Joku koira Jossi. Bunson the Jossi. Noi, me päästään sitten kolmanteen maailmaan, mutta ei kummiskaan tässä jaksossa, vaan seuraavassa jaksossa. Eli tosiaan, meikä oli Teri, me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes!